Joo, lauantai-iltaa ja ollut vähän hulinaa tai sillä, että tuossa on kaveri tai BT:kin pyörähti nopeasti tuossa kahvilla, oli tuossa muutaman tunnin ja en mä sitten mitään kuvannutkaan nyt. Olisi voinut kameran laittaa kuvaamaan, mutta en mä viittinyt laittaa kuvaamaan kameraakaan ja tollasta ja niin ja sitten tästä tietokoneesta, niin ei tää ilman tuuletusta ilman tätä tuuletusta oikein toimi. Mä eilen illalla yritin, kun mä otin tuuletuksen pois ja kello oli niin myöhä, niin sitten ei. Kaksi kertaa yritin laittaa videoa eteenpäin, niin ei se jaksa. Se menee saman tien, kun tää lämpö nousee koneessa, niin ei oikein jaksa jaksa sitä enää pitää päällä tätä konetta, kun se sammuu se kone. Ja sitten mä avasin tämän takakannen, niin tässä on kiintolevy, eikä tuule, ja tuuletinta ei missään. Tuuletin on tässä jossakin kohdassa täällä takana, mutta kun sitä ei löydy mistään tuuletinta, että voisi putsata tuulettimen, onko tuuletin tukossa, vai miksi tää kuumiaa sen verran lämmittää kiintolevyä, niin kuin mun edellisessä koneessakin nousi lämmöt niin pirusti ja sit se rikkoi sen emolevyn sitten, mutta nyt mä yritän tuulettaa sitä, että se säilyy ehjänä. Niin en tiedä sitten mikä tässä on sillä, että se lämpö nousee tässäkin koneessa. Joo. Kyllä tää on mennyt mukavasti tää lauantai. Tossa just mietit tuossa VTn kanssa, niin että kyllä lämmintä piisaa liian kuumaa meidän makuun. Koko ajan ollut niin, sä oot, että hikoilee kuin sika, niin sanotusti, eli kyllä kuumaa on liikaa taas. Sen takia meillä on tuulettimet ollut päällä tossa ja tämmöstä. Ja just mä laitoin itselle vähän safkaakin, tossa juotiin kahviakin niin pirusti, ettei enää kahvi maistu, mutta jos sitä jotain pikkusen vähän söiskin tässä ja tämmöstä. Laitoin siihen tohon vähän juustoa tohon safkaan. Eiliseen ruokaan ja nyt siitä voisi vähän ketsuppia. Noin. Mä niin näyttää herkulliselta ruualta, että huhhuh. Ja on, maisua on. Tää on loistavaa tämä. Tää on ihan hyvää tämä. Eli tulinen. Tulinen tomaattikastike on tämä näin. Tää on loistava tähän safkaan. Mä jatkan tätä lauantai-iltaa tässä ja rupeen kattoo mitä tonne nettiin kuuluu ja tämmöstä ja alan safkaamaan tässä samalla ja tällaista, niin näihin ilta, tämmöiseen lauantai-iltatunnelmaan täältä tähän.